Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa kuule seuraamaan Collectedin kisapäivää. Tänään olisi vuorossa meillä Valentina ensimmäiset kisat Lohjalla. Ja myös meidän Alisa on mukana tämmöisen pienempiä luokkia. Tämähän on meidän ensimmäinen video täällä YouTubessa. Niin laitahan kanava seurantaa, kerro kavereille, ystäville ja muista tykätä myös videosta. Mepä jatketaan tässä aamupalan tekoa. Pinnataan kohta tallille. Saastohan ne ruokalappuja? Joo, joo, mielellään. Että se on. Ottaa muuten ihan jäljellä. Eteenpäin. Nyt. Et voi katsoa mitään. Miksi te käytätte seurasta? Siksi kepo koppi. Niin mä käytän nyt, kun sitä niin ei saa alas. Se on pois päältä. Nyt se on pois päältä. Ja valot. Sitten laitetaan vähän polttoainetta, niin päästään perillekin. Mitä sitä on kallista nykyään. Miten niinku... Me säilytetään valluu siellä kisapaikalta nää, että tarviiko sen kanssa kävellä ne koko päivä siellä. Voiko sitä heittää koppiin yksinään sit kun Alisa on? Sen mun mielestä voi heittää alueen. Joo. Onko teillä kaikki hyvin? Joo, Allu lopettaa. Noin. Eikö te ne hevoset pihalle? Kaikki hyvin. Laske. Just nyt ruotsalainen työkaveri sanoi, että mulla on semmoinen hotline voice. Mitä sulla on? Yksi ruotsalainen työkaveri sanoi Teams-puhelussa, että mulla on semmoinen hotline voice. No niin, eli sinä pidät. Thank you.
Koska... Täällä on sitten ollut muutama heppa, niin se on ollut turvallisempi sinne. Voi olla. Hienoa. Siitä vaan eteenpäin. Tää on se pahin paikka, kun täällä on vaan kaksi aukaisia. Mm-hmm. Hyvä vallu! Hyvin meni. Siellä oli semmoista, mä yritin, että ne olis tultu se laukassa, mutta sitten hän jäännittyi niin paljon, että hän itse siirtyi raville, mutta sitten mä ajattelin, että mennään ravisuliin, ei se haittaa. Täytyy päästä sinne, yleisö oli niin jännittävä. Joo, ja se yleisön pääseminen oli niin vaikeaa. Hyvä, ja kerroks vielä hänen nimeensä? Hän on Flaming Asko. Joo, nyt mennään tuonne kämppään sulle numerolla. Tutustumista varten seuraavan luokan ratsastajille. Luokka alkaa aikataulun mukaisesti 10.30, luokka 2. Hyvä tytti! Näin. Ihana, kun teillä on omat kuvaajat mukana aina. No ei se kyllä aina oo. Ja sitten on kalkkuna. Onko se itselleen leipää? Joo. Voitaisko mekin panostaa sitten kotoa tossa niinku, että... Aikaisemmin sä käännet. Sä tiedät, että se paljon. Että sun täytyy sillä lailla nyt miettiä. Ykkönen. Kakkonen, sitten tää on kolmonen, punainen, koska nelonen, sitten jälkeen sopikonen, 6, 7, 8, niin kuin ajatellaan. Valmis. Mäkään nyt sen edessä. Ai se käy. No niin, menee äkkiä.
koulusta ratsastajista valmistautumaan Suominen, toivon muassa Kopsan. Minä en laita valmiiksi enää kisoihin hevosia, en lee sitä 50 hevosia. Nyt tippu. Joo, niin on. Onko se koulussa? Tietythän se Elkkilä alkaa ratsastamaan. Niin kuin ollaan. Joo. Alisa on selkään Viveka meinasi. Juu. Alisalla aloitat. Joo joo. Ota mä otan ensin henkivakuutus. Sampakaa, sun täytyy nyt seippailla. Ruokapaussi. Joo, hän ihan katsomassa, miten hänen pitäisi reagoida. Hän oli siis, mä olin silleen vasta sieltä, että jumalauta hän. Ei. Sitten hän meni siitä ja sitten mentiin. Sitten mä ajattelin, että mä tuun muutaman kerran tämän esteen, kun mä ajattelin, että mä en tiedä mistä olisi mä puhuttiin. Koska aina joku oli käynnissä. Niin kuin ne lapset tulee sieltä. No joo, mutta minä ratsastuskoulun opettajana en voi jyrätä siellä 4-vuotiaalla kaikkia nurin ja... No ei oo, ehkä kauhean sallittu. Ei, et kun he harjoittelevat, niin minä sitten... Ei vaan niin, ja voidaan kaikki kiroa sieltä. Ei. Ootko Alisa niin kuin ihan tosissaan? Mä oon vallo. Missäs se toinen neiti on? Siellä oot. Sitä meidän möykkäjä. Niin. Jalkaa jako yli nopeutta. Tsin, hyvä kahvi. Sitten vähän eteenpäin.